Sampo Pankin uudesta verkkopankista on paljastunut vakavia tietoturvapuutteita. Norjassa romahtaneen talon sammutustyöt jatkuvat läpi yön. Espoon Blues kukisti jatkoerässä Jokerit ja tasoitti SM-liigan välieräsarjan otteluvoitot. Aiheesta urheiluuutisissa. Hyvää iltaa. Sampo Pankin uudistuneen verkkopankin tietoturvaongelmat jatkuvat. Pankki ilmoitti jo kertaalleen korjanneensa ongelman ja vakuutti, ettei asiakkaille ole koitunut vaaraa. Tästä huolimatta huijarit pääsivät vielä illalla muokkaamaan verkkopankin sivustoa. Sampo Pankin pääkonttorissa työskenneltiin jälleen tänään iltamyöhään. Tällä kertaa pankkia kiusasi tieto siitä, että sen verkkosivuilla olisi tietoturva-aukko. Viestintäjohtaja Hannu Vuola ilmoitti ilta 9, että tilanne on saatu hallintaan. Meillä oli pieni tietoturvaongelma meidän sivustolla, mutta se ei ollut verkkopankissa kyllä suorastaan ja me on korjattu se jo monta tuntia sitten. Jo aamulla internetissä oli levinnyt tieto, jonka mukaan huijareilla olisi ollut mahdollisuus kalastella tietoonsa asiakkaiden tunnuksia sähköpostilinkkien avulla. Vielä illalla, kun aamun ongelmat oli ratkaistu, Sammon sivusta levisi vaikkapa tämän näköisiä versioita. Uudet epäilyt ongelmat viestintäjohtaja kuittasi huhuina. Huhuja nyt on hirvittävästi liikkeellä ja mä en huuja kommentoi mitään. Mä en tätä yksittäistä tapausta, mistä nyt sanoit, niin en kyllä tunnistanut. Eiliseen malliin vielä tänään jotkut asiakkaat kertoivat, että heidän tiliensä saldot eivät pidä paikkaansa. Hannu Vuola sanoi, ettei hänen tietonsa ole tullut yhtään todennettua tapausta väärästä saldosta. Onko Sampo Pankilla uskottavuusongelma kansalaisten silmissä? Meidän mielestä meidän asiakkaiden silmissä ei kyllä ole.